No. Oliko yksi punainen? Eli nosto hyväksytty tuomari ja 2-1. Nosto ilmeisesti hyväksytty tuomari. Pitkä matka on vielä, mutta anna mennä. Käännä, tulee! Hyvä! Asta hyväksytty. Nosto hylätty. Tänään tulosta 2.40 saa kannustaa. Yeah.
Nosta hyväksytty. Liisempi, anna mennään. Nosta hyväksytty. Anna mennä! Nosta hyväksytty. Riontti! Noniin! Perä pisalle. Kevy! Nosta hyväksytty. Nosta hyväksytty tuomari, eni 2-1. Onko valmis? Nosta hyväksytty tuomari, eni 2-1. Nosta hyväksytty tuomaria. Nosta hylätty. No niin, Jontti!
Ota nyt perkele rauhassa. Houku kiinni nyt ja ylössä rauhassa. Ani Antti! Mennään! Kasta hyväksytty. Nosta hylätty tuomari ääni 2-1. Ja ylös sit! Nosta hyväksy. Janne Ihalainen, 2.80. Ei! Pois se satanee! Tulee!